Seuraava vieraamme oli entisen yhtyensä Nightwishin kanssa viime vuoden The-puheenaihe. Hän on kiistattomasti yksi taitavimpia hevilaulajia ja tähtemme maailmalla. Hän on täällä tänään. Tervetuloa ihastuttava Tarja Turunen. Kiva, että pääsit paikalle. Kiitos. Hei, kaikki me muistetaan se lokakuinen dramaattinen ero Nightwishista. Mitä sä oot tehnyt nyt sen jälkeen? No voi vitsi, aika monia juttuja. Onhan tässä aikaa jo mennytkin tietysti, mutta heti oikeastaan tämän niin sanotun katastrofin jälkeen niin minä menin joulukiertueelle. Tein semmoisen minikiertueen tuolla Euroopassa ja sitten muutaman konsertin Suomessakin. Ja sen jälkeen on lomallakin ollut parinkin kuukauden ajan kiertänyt Argentiinaa omalla autolla 6700 kilometriä. Ja kyllä se on kuukauden aikana kerkee paljon ja sit toki harjoitellut kovasti tulevia konsertteja varten. Minkälainen liikennekulttuuri on Argentiinassa? Ihan järkyttävä. Siis ei voida samana päivänä puhua, minkälainen liikennekulttuuri on Suomessa. Oletko sä hyvä kuski? Kun lähdetään Buenos Airesin noita, sanotaan nyt Buenos Airesista ulos, silloin olen hyvä kuski. Joo. Kaupungissa en ole vielä ikinä ajanut, enkä tuskin tule ajamaan. Okay. Eli niin kuin pitkiä suoria teitä, niin niitä menee. Näin on, niin, kyllä. Sitten jos on jotain mutkia, niin se on vaikeampaa. Hei, Iltalehdessä tänään luki, että Nightwish on tehnyt sovun. Mistä tässä on kysymys tässä jutussa? Joo, se on kysymys tästä Nightwishin DVD-CD-julkaisusta, joka on ollut sellainen kohun arvoinen systeemi, tosi pitkän sellaisen rupeaman ottava systeemi, joka oli niin iso ongelma, että se kesti näin juuri, että se kesti näin kauan asioiden selvittäminen. Siellä oli niin monta juttua bändin ja meikäläisen välillä ja niin monta selvittämättömää asiaa, että nyt on kaikki sitten tällä tavalla, ainakin sopu on paperilla. Hyvä. Harva tietää sitä, mutta laskuhumalainen Maarit Tastula huutelee mulle kokea kysymyksiä korvaan. Hänkö siellä on täällä toisessa päässä? Hän on meidän syvällisyyden osaamiskeskuksessa. Hän on halunnut tietää, että oot sä nyt Tarja Turunen onnellinen? Olen. Annetaan sille aplodit. Mä lasken, että nämä aplodit meni myös sille laskuhumalaiselle Maarit Tastulalle, joka siellä oli. Miten gootti sä oikeasti oot? Kun kuitenkin niin oot ihan pukeutunut mustaan.